Tättärää. Ettepä arvaatkaan, että minä tulen tällä lailla täältä pöydän alta. Niin kuin video otsikkokin antaa ymmärtää, niin tällaista pientä askarteluvideota olisi nyt luvassa. Pieni alustus nyt tähän projektiin. Mä oon hiihtänyt aika monta talvea sillä muovisella parispulkalla. Sitten alkaa olemaan pohja aika finaalissa, tosi syviä noita naarmuja ja on sitä muoviakin siitä kulunut jo jalaksista aika paljon. Sattui nyt tulee torissa vastaan tällainen itse tehty lasikuituahkio ja vielä mun mielestä ihan järkevään hintaan. Tää oli nyt 250. Ja tässäkin tuli oikeastaan aisat mukana ja vetovyö. Tää on periaatteessa ihan toimiva. Tää on siis aikaa nähnyt ja kilometrejä, mutta niinku siis kyllä täällä pystyisi lähteä nyt hiihtämään. Tää on 160 pitkä, eli siis aika iso, ja oliko tää noin 45 leveä. Pohjassa on jalakset, hyvin naarmuset, ne menee todennäköisesti vaihtoon. Sitten ihan tällainen perinteinen kuminauha sidonta tässä päällä. Mä ihmettelen, että tää on niinku vieläkin tosi venyvää kuminauhaa. Tääkään ei kuitenkaan varmaan ihan uutta oo. Mut siis tässä on niinku integroitu tää peite. Vähän samaan tyyliin mitä noissa kaupallisissa ahkioissa. Ja samaan tyyliin menee alumiinilista täällä pulkan reunan ympäri. Ja siihen on nämä sidontanarun kiinnikkeet niitattu. Tai nämä itse asiassa on niitattu, nämä on ihan ruuveilla. Tää on mun mielestä uudelleen maalattu tää pohja jossain vaiheessa, kun tässä on vähän kahden eri sävystä maalia. Niin täältä lohkeilee jostain pikkasen toi maali. Tää menee varmasti hiontaan ja uusi maalikerros päälle. Sitten mitä tähän peitteeseen tulee tosiaan, mä irrotan tän. Otan tästä mallin, mun mielestä on aika hyvän kokonen ja ompelen siihen nyt uuden peitteen, mihin tulee sitten vähän erilainen kiinnityssysteemi, vähän semmoinen tukevampi ehkä kuin pelkät nämä kuminauhat. Edessä on valmiiksi jo kiinnikkeet aisalle, eli mun käsittääkseni toi Fjällpulkenin aisatkin menee näihin kiinni, näihin tulee sitten ne remmit, missä se aisa kiinnittyy, mutta koska mä nyt oon tykästynyt siihen naruvetoon, niin todennäköisesti mä virittelen jonkinlaisen naruvedon tähän, mutta nämä pysyy tässä kuitenkin silti kiinni niin kuin optiona, jos haluaa aisoilla vetää. Siinä kai nyt lyhykäisyydessään projekti esitelty. Mä nyt ajattelen tätä dokumentoida tässä sitä mukaan, kun tää syksyn aikana etenee. Nyt on tosiaan jo marraskuun puolivälikohtet. Jos haluaa saada nyt täksi talveksi tän ahkion vielä hiihtoon, niin täytyy kääriä hihat ja ruveta hommiin. Joo, eli mä aloitin purkamisen tosta alumiinilistasta. Tuo oli periaatteessa hyvä, että se oli noilla ruuveilla kiinni, niin se oli aika yksinkertainen ja nopea irrottaa ilman mitään väkivaltaa. Sitten vielä peite irti, siinä oli joku kevyt liima, mutta se lähti aika kivasti kans yhtenä kappaleena irti. Sitten noin aisojen kiinnikkeet ja siellä oli tosiaan takana tommonen alumiinipalanen vielä tukemassa, niin otettiin sekin talteen, se oli hyvässä kunnossa. Seuraavaksi jalasten irrotus, ne oli tosiaan vetoniiteillä laitettu kiinni. Niin joutui noin kaikki niitit poraamaan siitä auki, mutta hyvin ne lähti sitten kuitenkin irti ihan nätisti. Aikamoinen kasa kaikkea havunneulasta ja isänmaata täällä vanhojen jalasten alla. Vuosien varrella kertyy kaiken näköistä. Toi alumiinilistakin oli vähän nähnyt kolhuja ja pikkasen ehkä semmoista hapettumaa ajan patinaa, niin sille pikkasen hiomapaperia ja sitten lopuksi vielä vähän kiillotusta. Tuli mun mielestä ihan hyvän näköinen. Sitten päästäänkin ompeluhommiin. Mä tilasin noin kaikki tarvikkeet Shelbystä. Tuossa on tommoista 25 millistä jotain PES-nauhaa ja sitten tommoset muoviset nyörin pidikkeet.
Ideana oli, että mä ompelen sen tosta kohtaa kiinni ja sitten päästä vielä semmonen lenkki ja sitten vastapuolelle tulee samanlainen, mutta siellä on sitten semmonen alumiinihakanen päässä, millä se kuormaliina kiinnittyy. Ja en ole kyllä mikään mestariompelija, mutta mun mielestä tuli ihan niinku kohtuullista jälkeä. Toi ei ollut mitenkään hirveän helppoa ommella, toi on sen verran paksua toi hihna. Ja näitä mä ompelin molempia 3 kappaletta, eli siihen ahkioon tulee 3 semmoista kuormaliinaa. Sitten päästään ahkiopeitteen kimppuun, eli toi kangas on jotain PU-pinnotettua nailon kangasta, ei kovin paksua, mutta se oli alennuksessa kans Shelbyssä, niin tilasin sitä ja oli kivan värinen. Ja ideana tosiaan olisi, että siihen tulee vetoketju siihen peitteen etuosaan, eli sinne ahkioon pääsee sitten niinku sisältöön käsiksi ilman, että sitä avaa kokonaan. Niin tää oli vähän ehkä haastava ommella tää vetoketju, en oikein tiedä miten se olisi pitänyt tehdä, niin aloin vähän freestylaamaan, mutta ihan hyvä näytti tulevan. Vetoketju oli muuten YKK Wislon. Sitten mä otin tosta vanhasta ahkiopeitteestä noi muoviputket tuolta sisältä, ne oli ihan ehjät ja mun mielestä aika hyvän pituiset, niin ne menee nyt tähän uuteen peitteeseen käyttöön. Siitä mitat vanhasta peitteestä. Ja kannattaa muistaa, että mittaa 2 kertaa ja leikkaa vaan kerran. Tässä vaiheessa toi peite näyttää joltain siiviltä tai en mä tiedä, joltain käärien esiintymisasulta. Sitten mä huomasin, että tuossa vanhassa peitteessä oli vähän repeytymiä siinä kohdassa, mikä on sitä ahkion reunaa vasten, niin mä ajattelin vielä ommella tähän uuteen peitteeseen tommosen vahvikehihnan siihen reunan ympärille. Et se sitten vähän estää, jos se osuu puihin tai kiviin, niin se ei toi ohut nailonkangas ei sitten kulu puhki niin helposti. Nyt alkaisi olla peite valmis. Tosiaan toisessa päässä on toi kaksisuuntainen vetoketju ja toinen pää on ihan vaan ommeltu kiinni. Ei ole mikään maailman kaunein toi ompelun jälkeen, mutta mä luulen kyllä, että se toimii ja ajaa asiansa, ei lähde purkautumaan. Ja sitten vielä sovitus, että miten tarkkaan nyt ollaan mitattu. Joo, toi ahkiopeite tuntuu istuvan ihan hyvin tohon. Ja seuraavaksi olisi sitten tämän rungon hionta. Mä aloitan tuon hiomisen tommosella sähköisellä monitoimityökalulla. Tässä on kuitenkin sen verran paljon tätä pinta-alaa ja sitten viimeistelen varmasti käsin. Sitten täällä on näitä vähän syvempiä naarmuja ja kolhuja, niin niihin pitää varmaan jotain täytettä, jotain pakkelia laittaa ja ne sitten hioa vielä tietysti tasaiseksi. Niin ja sitten nämä tarrat pitää nyt varmaan ihan aikana irrottaa. Hiominen on aina aika pölystä hommaa. Olisin mielellään tehnyt ulkona, mutta koska vesisade ja pimeätä, niin näillä mennään. Hengityssuojaan on hyvä olla. Mielellään tommonen laadukas. Sen verran varmaan epäterveellistä kamaa toi pöly on. Ne kohdat, mitkä pakkeloitiin umpeen, ne kans hiotaan nyt tasaiseksi. Sitten oli tullut paketti Oulusta. Mä tilasin nuo jalakset tosiaan semmoisesta firmasta kuin Muovia. Ne oli ihan niiden vanhojen jalasten mittojen mukaan leikattu. Ja mä pyysin 5 teet molempiin päihin, mutta oli vaan toisessa, niin nyt joutui vähän viilaa näyttää tolle jalaksen toiselle päälle, mutta ei ollut iso homma. Mä nyt laitan noin teipillä kiinni tohon aika lailla samoihin kohtiin, missä ne vanhat jalakset on ollut, ja sitten vaan kylmästi porakoneella vanhoja reikiä pitkin, niin jalaksiin uudet reijät. Ja toi systeemi toimikin itse asiassa ihan hyvin. Mä aion käyttää nyt noita uraruuveja noiden jalasten kiinnittämiseen ihan sen takia, että kun ne on kuitenkin semmoinen kuluva osa, niin niitä pitää varmaan jossain vaiheessa vaihtaa. Niin porasin sitten tommosella upotusterällä vielä niille uraruuveille tommoset hahlot. Tuntuu istuvan ihan hyvin siihen.
Nyt on hionta tehty eka koneellisesti ja sitten käsin ja sitten vielä paikkailin vähän sellaisen muovimassalla noita syvempiä naarmuja ja tuossa oli muutama tommonen kolhu. Sitten taas maalaaminen seuraavaksi. Mä kävin Motonetista poistaa tällaisia, nämä on vissiin niinku venemaaleja, ihan yksi komponentti siitä. Tässä on tämmöstä primeria, valkosta ja sitten on tällaista, pitäisi olla kiiltävää, niinku, onko tää nyt top coatia tai jotain. Pidetään eka ainakin yksi kerros tätä primeria tuohon alle, ehkä välihionta, sitten varmaan muutama kerros tätä top coatia päälle ja sitten vielä varmaan hionta ja kiillotus perään. Mut joo, ruvetaan hommiin. Mä aloitin ton levittämisen tuollaisella vaahtomuovitelalla. Mun mielestä telalla on vaan tosi kiva niin levittää maaliin. Se on jotenkin terapeuttista. Mutta tosta tuli kyllä aikamoinen semmonen appelsiinipinta, niin sitten viimeistelin vielä tommosella isolla siveltimellä. Ja sillä tulikin sitten aika tasainen siitä pinnasta. Maali sai kuivua pari päivää, sitten kevyt hionta. En tiedä olisiko ollut tarpeellista, mutta ehkä se seuraava maalikerros sitten tarttuu vähän paremmin. Maalina tosiaan hempelin Brilliant Glossia. Mä pikkasen sitä ohensin tinnerillä, kun se oli aika paksua. Sitten taas kokeillaan telalla, miten tää maali levittyy, mutta siis tosi paljon tuollaista ilmakuplaa tulee, niin pakko se oli sitten siveltimellä vielä vedellä uusiksi. Ja sillä tulikin ihan ok jälki. No nyt on yksi kerros top coatia vedetty ja aika paljon tuohon vieläkin noita ilmakuplia niin kuin jää vaikka. Siis siveltimellä koitin vedellä aika monta kertaa. Mä en tiedä, onko se niin huokosta se alempi kerros, että sinne jää ilmaa ja sit se tuolta kuplii esiin pikkuhiljaa, mutta se on saanut tossa 24 tuntia kuivua ja mä tuun sitten huomenna vielä hiomaan kunnolla ja sitten vedetään toinen kerros ja katsotaan, että tuleeko siitä yhtään parempi. The next day. Joo. Nyt on maali kuivunut vuorokauden ja tuntuu ainakin tämmöistä kosketuskuivalta ja mun mielestä se pitäisi olla niinku hiontakuiva vuorokauden jälkeen. Siis röpellyä kyllä täällä on, mutta niinku tuntuu kyllä tosi liukkaalta ja kiiltävältä toi pinta. Eli tehdään nyt vielä semmonen kevyt hionta ja sitten suditaan toinen kerros maalia ja katsotaan sitten miltä näyttää. Tää puoli on kyllä tää on paljon valumia. No, kunhan tää niinku pohjan sais silleen suht tasaiseksi, niin se olisi ehkä se niinku tärkein juttu. En nyt tiedä mikä homma, mutta siis tosta pinnasta tuli nyt jotenkin ihan karmeen näköinen. Se niinku tulee hilseilee ja en tiedä. Siis kevyesti hioin sen, puhdistin, uusi maali pintaan, ei kai siinä pitäisi mikään mennä vikaan. En tiedä olisiko sitten se, että se edellinen maalikerros ei ollut vielä tarpeeksi kuiva ja nyt kun sen hioi auki, niin sitten se jotenkin alkaa reagoimaan. Silleen vähän turhauttavaa. Nyt tulee anyways viikonloppu, niin tää saa nyt useamman päivän tässä kuivua kunnolla ja katsotaan sitten miltä toi pinta näyttää ja mitä voidaan tehdä.
One eternity later. Kävikin niin, että influenssa iski ja tää projekti joutui telakalle sit useammaksi viikoksi. Mut nyt takas hommissa ja ajattelin opettaa pelleilyn noitten venemaalien kanssa, kun en osaa niitä käyttää, joten kävin hakemaan Motonetista noita vanhoja tuttuja kilikolipurkkeja. Alle tulisi Mastonin ihan perusvalkosta, spraymaalia. Toi yksi purkki riitti justiin hyvin peittämään yhden kerroksen ja siinähän on alla tosiaan sitä venemaalia kyllä aika reilusti. Että tää nyt oli enemmän vaan silleen niin kuin tasoittamiseen. Ja sitten pintakerrokset tulisi tommosella kaksikomponenttisella polyuretaanilakalla. Toi on tuttu tuote ja tämmösen amatöörinkin käsissä, niin ihan hyvää jälkeä pitäisi tulla kokemuksesta. Meni yhteensä 2 purkkia 2 kerrokseen, riitti ihan hyvin. Ehkä lievästi tommonen appelsiinipinta, mutta mun mielestä aika hyvä. Joo, näytti tuolla 2 komponentti lakalla tulevan ihan hyvä pinta. Tuossa on pientä tommosta pykälää tuntuu. En tiedä, onko se jotain ilmakuplia tai jotain. Ne saa sitten periaatteessa hiomalla pois ja sitten vähän kiillotuslaikkaa näyttää. Ne pitäisi tulla hyvä. Seuraavaksi on sitten pulkan kasaaminen, eli laitetaan eka nuo jalakset kiinni, sittenhän reijät tolle vetonarulle tonne eteen ja sitten viimetteeksi se ahkiopeite ja toi reunalista paikalleen vielä vetoniiteellä. Siinä jalasten asettelu paikoilleen. Mä käytin tollasia ruostumattomia niin kuin veneilykäyttöön tarkoitettuja uraruuveja ja sitten nylokkimuttereita. Ei ollut mistään halvimmasta päästä nää, mutta toivottavasti kestää ja ei ainakaan pitäisi sit ruostua. En just oikein mittasia löytänyt, joten noistahan piti sitten leikkailla noi ylimenevät päät pois, mutta se onnistui kans hyvin tuolla monitoimikoneella ja sitten vähän vielä viilaa perään, niin avot tuli hyvä. Kaveri kommentoi, että sun ahkia on ihan tänä reikiä, niin tehdään nyt vielä muutama reikä lisää, eli sille vetonarun lenkille nyt reijät tuollaisella ihan yksinkertaisella idealla lähdin toteuttamaan, eli tuohon keuluille pari reikää ja siitä sitten semmonen paksu nailonnyöri läpi ja solmut toiseen päähän kiinni. Mä laitoin tässä vaiheessa ton alumiinitukilevyn ja sitten porasin niitä ahkion pilottireikiä käyttäen, niin vielä siihenkin reijät läpi, pikkasen viilaa. Ja sitten mä laitoin vielä tollaset läpivientikumit siihen, ihan vaan, että se tiivistää sen nyörin, sieltä ei tule lumet, vedet sisään. Ja sitten ehkä se vähän suojaa myös sitä narua, että se ei nirhaudu tuossa ahkion tai ton alumiinin reunaan. Sitten olisi ahkiopeitteen kiinnittäminen. Mä liimasin sen eka tollasella kontaktiliimalla kiinni tuohon reunoihin ihan vaan senkin takia, että se sitten helpottaa, kun työstetään sitä alumiinilistaa tuohon reunaan kiinni, niin se peite ei ainakaan sitten karkaile mistään. Pysyy paikallaan. Toi on muuten tosi hyvä tuote, toi Bisontix kontaktiliima, suosittelen. Tässäkin vaiheessa tuosta vetoketjusta on hyötyä. Sinne sai vähän lisää työskentelytilaa, kun se vetoketjun avasi tuosta niin kuin yläosasta. Sitten mä vedin tommosella pikkukolvilla vielä reijät tohon peitteeseen, että saa sitten noi vetoniitit siitä läpi. Siis pujotin vielä noi kaikki kiinnikkeet tosta reunalistan ympäri.
Mun mielestä se oli järkevä ratkaisu, niin ne ei sitten ainakaan repeydy, jos niihin tulee kovaa vetoa. Sitten aloitettiin niittaushommat. Ja toi ahkion ympärysmitta vissiin pikkasen kasvanut, kun toi on nyt vähän paksumpi toi ahkiopeitteen reuna tuolta alhaalta, niin joutui pikkasen vääntämään ja kääntämään, että sai ton alumiinilistan tuohon oikeille paikoilleen. Noi puristimet oli itse asiassa aika hyvä apu siinä. Pikkasen piti ehkä niitä reikiä suurentaa, että sai niitit vedettyä läpi, mutta loppui hyvin kaikki hyvin. Lista asettui ihan nätisti paikalleen. Ja noi kantokahvat mä kiinnitin vielä tuollaisella läpipulteella. Niihin tulee kuitenkin aika kovaa vetoa, jos ahkiota nostelee, niin noi pelkät vetoniitit ei välttämättä kestä. Nyt pitäisi kestää. Nämä muovikoukut on hyväksi todettuja, kestäviä. Ja niitä mä käytin sitten tuossa kuminyörin kiinnikkeinä. Toi oli muistaakseni 5 millistä kuminyöriä, niin ikään myös Shelbystä tilattu. Mä laitoin molemmille puolille ahkiota omat nyörinsä. Ja toiselle puolelle sitten vielä noi koukut. Pikku mallailu, että on tilaa venyä ja ei tässä vaiheessa vielä katkaista liian lyhyeksi, jos pitääkin jotain säätöjä vielä tehdä. Ja sitten pieni testipakkaaminen, että saadaan lyhennettyä noi kuminauhat ja hihnat niin kuin oikein pituiseksi. Ja niin kuin näkyy, niin noissa hihnoissa nyt on enemmän kuin riittävästi reserviä, niin niitä pitää ainakin jonkin verran lyhentää. Sen sijaan toi kuminyöri on aika hyvän pituinen, että siinä on kuitenkin tilaa venyä, mutta ei ole liian löysä. Nyt on hihnatkin oikeissa mitoissa ja paketti alkaisi olemaan valmis. Alright. Tällainen tästä nyt sitten tuli. Täytyy sanoa, että itse on kyllä tyytyväinen. Tyytyväinen niin kuin lopputulokseen. Käydään vielä nopeasti läpi, että mitä kaikkea tähän nyt tehtiin. Eli siis itse toi ahkion runkohan sai nyt uuden maali- ja lakkapinnan. Sitten pohjaan teetettiin ne uudet polyeteenijalakset. Kärkeen ja perään noi kantoremmit. Sitten tietysti tää vetonarulle, niin tää vetonaru. Uusi peite ommeltiin tämmöisestä vähän kirkkaamman värisestä kankaasta ja tähän tietysti tää vetoketjusysteemi, mistä mä oon aika jotenkin stoked, että toi varmaan on ihan niinku funktionaalinen ominaisuus sitten hiihdellessä. Reunulistaa vähän kiillotettiin ja se tuli nyt tosiaan noilla vetoniiteillä kiinni. Ja sitten viimeisenä nämä kiinnitysremmit ja kuminauhat. Huvikseen myös punnitsin ton ahkion ja pikkasen päälle 7 kiloa näytti vaaka, eli sama painoluokkaa noiden tehdasvalmisteisten kanssa. Mutta tämmönen video tällä kertaa. Toivottavasti tässä nyt jotain inspistä tai vähintään viihdearvoa sai. Ja katsotaan varmaan sitten seuraavassa pätkässä lähdetään tätä vetelemään tonne jonnekin tuntureille. Haha, ja eihän tää askartelu paskartunut vielä tähän lopun, vaan vielä olisi yksi juttu, mikä pitäisi nikkaroida kasaan. Nimittäin nyt askarellaan vielä ahkion pyörät alle. Mä kävin puuilosta poistaa tällaisen, tää nyt ei ole nokkakärry varsinaisesti, mutta jonkinlainen tämmönen niinku kuormakärry, mikä aukeaa näin. Siellä on pyörät alla ja sitten siinä on vielä tämmönen niinku teleskooppivarsi. Muistaakseni 30 maksoi, kantavuutta luvataan 70 kiloa eli just passeli. Tätä on tarkoitus aika isolla kädellä vähän modifioida. Ja ideana se, että kun lähtee vaikka pohjoiseen, niin tällaisen ahkion pystyy täällä Helsingin päädyssä mukavasti vaikka tonne junaan sitten kiskomaan. Ja koska tää menee kasaan, niin tää on helppo ottaa esimerkiksi ahkion kyytiin sitten reissun ajaksi. Kaivetaan taas työrukkaset esiin ja aletaan hommiin.
Eli siitä vaan ronskilla kädellä ylimääräisiä osia pois. Toi vetokahva, sitä nyt ei tarvi. Se lähtikin aika näppärästi, se on ohutta alumiinia. Ja sit mä en ihan tarkkaan tiennyt mitä materiaalia toi pohja on tossa. Mä ajattelin, että se on jotain metallia, että se painaa, niin sahasin siitäkin nyt suurimman osan pois. Ja tarkoitus olisi tuohon leikkaa vanerista sit semmonen korvaava pala, mikä olisi vähän kevyempi. Sieltä vielä irrotetaan noin ylimääräiset alumiiniprofiilit tuolta kärryn sisästä ja sitten pikku mallailu ja näyttää istuvan ihan hyvin tuohon ahkion pohjaan. Sitten tommonen aika karkea luonnostelu tosta uudesta pohjasta. Joo, siitä hyvin tarkat piirrokset, joo, pikkusen se on siinä, aika hyvä. Ja sitten vaan kuviosahalla rum. Näköjään vibras toi pöytä sen verran, että kamera lähti kuvaamaan ihan minne sattuu. Tässä vaiheessa mä aloin miettiä, että ei se alkuperäinen pohja nyt olisi ollut varmaan niin paljon painavampi kuin toi vanerinen. Olikohan tää nyt vähän turhaa työtä, mutta tulipahan nyt tehtyä. Ja toi uusi pohjalevy tosiaan pitää kiinnittää tonne niinku alapuolelle, että toi sulkeutumismekanismi toimii. Varmasti 5 ruuvilla pysyy. Mä tein vielä upotusterällä siihen pikkaset tommoset lovet, että ne istuu vähän nätimmin noi ruuvit siellä. No niin, mekanismi toimii ja sitten vielä pitäisi tommoista evafoamia vähän liimaa tuohon pehmikkeeksi, ettei tietysti uuden ahkion tai vanhan ahkion uusi maalipinta naarmun. Niin ehkä tää tästä jonkinlaiset soirot tuohon ja taas sitten kontaktiliimalla kiinni. Toi on tämmöstä aika tiheä rakenteista EVA-foamia. Muistaakseni jostain askarteluliikkeestä ostettu. Ja mä pistän tuota foamia nyt niihin paikkoihin, mikä on kontaktissa sit siihen ahkioon, niin ei ainakaan pitäisi naarmuttaa. Mä leikkasin vielä tommosen reijän tonne päähän, että ihan sen takia, jos pitää vaikka kuormahihnalla vetää vielä niin kuin se ahkio pitkittäissuunnassa kiinni, niin sen saa tohon sen hihnan sitten kiinni. Pintakäsittely jollain tommosella puuvahalla ja avot. Hihnalle piti vielä keksiä joku ratkaisu, että miten sen saa sidottua tuohon kiinni. Päädyin sitten tällaiseen, että leikkasin tommoset reijät tonne kärryn yläosaan. Siinä oli eka muovi ja alumiini siellä alla, niin ei tullut mitenkään kauniit, mutta kyllä mä sain ne aika hyvin pyöristettyä reunat ja toi hihna meni sieltä mukavasti läpi. Et nyt se pysyy kiinni siinä, vaikka kärry vähän täristääkin. Ja toinen hihna sitten vielä tuolta niin lähempää renkaita kiinni, niin luulisin, että pysyy. No niin, ahkio sai pyörät sieltä. Näyttää ihan toimivankin. Pitää vielä semmoiset hyvät kuormaliinat tohon laittaa, että pysyy tukevasti, mutta pystyy täällä etelässäkin vetämään ahkiota. Täällä ei ole senttiä lunta ja kohta helmikuu. Se oli semmonen DIY-projekti. Sitten vaan talven hiihtoreissuja odottelemaan. Hei hei!